Kiitos Antti ja kiitos, että sain tulla tänne tuomaan tämän urheilupsykologisen näkökulman painon optimointiin. Ja nyt omassa esityksessä keskityn huippu-urheilijoihin ja täysikäisiin urheilijoihin. Kiitos kollegat ja tutkijat erinomaisista alustuksista, joissa myös kivasti näkyy tämä kokonaisvaltainen näkökulma tähän painon optimointiin. Tosiaan tässä Oonan ja Kaisan esityksessä hyvin vahvasti tuli niitä perusteita siitä, että miksi me ei lasten ja nuorten urheilussa puhuta painon optimoinnista, ja erityisesti myös täältä psyykkisestä näkökulmasta on tärkeää huomioida se, että meidän nuorilla on kasvun rauha ja se psyykkinen kehitys on hyvin keskeneräistä vielä siellä nuoruusvuosissa ja se psyyke vaatii semmoista kypsymistä ennen kuin me voidaan edes puhua tämän tyyppisistä asioista. No, sitten on kuitenkin hirvittävän tärkeää tunnistaa tämä huippu-urheilun viitekehys ja ymmärtää, että täällä me pyritään erinomaisuuteen ja pyritään niihin olympiavoittoihin ja omassa niin kuin, lajissa se vaatimustaso siihen huippu-urheilijan elämään voi olla erittäin kova ja silloin meidän on todella tärkeää puhua painosta. Se, että miten me siitä puhutaan, on ihan keskeistä. Ja tässä on hieno kuva Pariisin olympialaisista. Simone Biles on julkisesti puhunut omista haasteistaan mielenterveydessä ja myös siitä, että kuinka upeasti hän on saanut tukea ja pystynyt palaamaan huippu-urheilun terävimpään kärkeen. Meillä on tutkimusta siitä, että mitä vaativuustekijöitä huippu-urheilussa on. Niitä on tuolla vasemmalla. Se totta kai vaatii äärimmäistä sitoutumista, intohimoa, periksi antamatonta työtä ja todella omistautumista siihen huippu-urheilijan elämään. Mutta se ei voi pelkästään olla sitä, vaan siellä pitää olla myös sitten ihan huipputason joustavuutta, inhimillisyyttä, semmoista ymmärrystä siitä, että miten ihmisen mieli toimii ja miten me voimme tukea sitten urheilijoita siihen, että heidän kokonaisvaltainen hyvinvointi säilyy ja tämmöinen painon optimointi, mikäli se on sitten oleellista, niin sitä lähdetään sitten nämä tukielementit huomioiden tekemään. Tässä tulikin yleisössä kysymys siitä, että miksi painosta puhuminen on hankalaa, miksi se on ehkä tabu. Niin itse olen pohtinut tätä asiaa ja nostin muutaman semmoisen esimerkin tähän ja yritänkin tuoda tässä esityksessä vähän niin kuin laajempaa ja monipuolisempaa näkökulmaa tähän. Myös meidän kulttuuri, yhteiskunta, historia vaikuttaa siihen, että miksi juuri meillä ehkä tämä saattaa olla vähän haastavaa. Mutta ihan ensimmäisenä pitää aina muistaa, että paino on hyvin yksilöllinen ja henkilökohtainen asia ja siihen saattaa liittyä vaikeita kokemuksia, oli ne sitten terveydentilaan, elämän tilanteeseen, kasvuhistoriaan liittyviä asioita tai sitten joitain muita, vaikka perhetilanteeseen liittyviä asioita. Paino liittyy myös itsetuntoon hyvin vahvasti ja siitä muutaman esimerkin annankin myöhemmin. Valmentajan tai jonkun muun auktoriteetin hyvin semmoiset suorat sanat, vaikka just näihin lukemiin liittyen, rasvaprosenttiin, painoon, niin saattaa olla semmoisia ahdistavia ja ne saatetaan tulkita niin kuin, hyvin jyrkästi ja esimerkiksi niin, että sitten se itsetunto siellä kokee kolahduksen ja ne voi olla aika radikaaleja sitten toistuvasti, jos niitä tulee, niin sitten sinne ihmisen hyvinvoinnille ja psyykkeeseen. Meillä on myös tietoa siitä, että tämmöinen syömishäiriö on erittäin vakava mielenterveyshäiriö ja jokainen tämmöinen keissi on liikaa ja mitä aikaisemmin me niihin päästään puuttumaan, niin sen enemmän me pystytään sitten niihin vaikuttaa ja tukemaan sitten, että urheilijat sais urheilla ja ei tulisi näitä sairastumisia tai ne ei lopettaisi sitä urheiluuraa.
No, sitten meillä on myös paljon uskomuksia ja semmoisia yleistyksiä. Esimerkiksi tässä Kaisakin taisi puhua, että oliko joku aikaisemmista, että jossain lajissa pitää olla tietyn painoinen tai siellä on semmoinen kulttuuri, että esteettisissä lajeissa pitää aina olla tietyn näköinen. Niin ne voidaan myös niin kuin, kokea hyvin semmoisina totuuksina ja jos niitä lähdetään noudattamaan ilman näitä taustatekijöitä huomioiden, niin se voi olla hyvin vaarallista. Myös meidän sosiaalinen media ja tämmöiset julkiset kommentit voi olla aika vaarallisia, niin ne on tärkeää niin ottaa huomioon ja olla perillä siitä, että mikä se urheilijan kokemus on liittyen näihin painoasioihin. No, näistä saattaa tulla sitten semmoisia epämukavia tunteita, kokemuksia, ja jos niitä tulee jatkuvasti ja niitä ei pääse purkamaan, niin silloin on iso riski sille, että mieli sairastuu. Sen takia on tosi tärkeää, että muistetaan, että sen painon, kehonkuvan ja terveyden suorituskyvyn suhde on aina hyvin yksilöllinen ja monimuotoinen, että sitä ei voida niin kuin yleistää ja jokainen keissi pitää aina niin kuin hyvin monimuotoisesti tutkia ja sitten tarkastella. No, sitten on tärkeää se, että millä tavalla me puhutaan tästä painon optimoinnista, jos sitä lähdetään tekemään, ja siihen tässä esityksessä muutamia näkökulmia tuon. Taustatekijät pitää ensin ottaa huomioon, eli täällä puhuttiinkin jo aikaisemmin tästä urheilijan iästä, siitä kasvun vaiheesta, että siellä on tietyt mittarit on kunnossa. Sitten tämä urheilijan elämäntilanne, eli se, että onko urheilijan voimavarat suhteessa haasteisiin, niin sopusoinnissa. Että jos puhutaan siitä, että pyritään vaikka sinne maailman top 8, niin se vaatii todella paljon niitä voimavaroja ja semmoisia valintoja elämässä, ja niitä pitää aina tutkia ennen kuin sitten lähdetään tätä painon optimointia miettimään. Sitten urheilijan sisäinen motivaatio on äärimmäisen tärkeä, että se pitää lähteä omasta halusta ja myös omasta ymmärryksestä, että mikä tämän merkitys on ja mitkä nämä riskit tässä on. No sitten valmennuksen lähtökohdat on myös tärkeitä, että valmentaja on kiinnostunut, hänellä on aikaa kohdata urheilijaa yksilöllisesti myös harjoittelun ulkopuolella, ja sitten se, että siinä on moniammatillista tukea ympärillä, että sitä tehdään niin kuin yhteistyössä, niin kuin tässä aikaisemmin hyvin kuultiin. No sitten psykologisia tekijöitä on paljon, mutta ehkä semmoiset 3 keskeisintä, jotka tähän nostin, on urheilijan itsetunto ja kehonkuva, joka on tavallaan sitä perustaa, mitä pitää aina tutkia, että onko se kunnossa, ja sitä pitää anyway koko ajan vahvistaa, jotta se psyykkinen vahvuus ja joustavuus siellä säilyy. Sitten psykologinen turvallisuus on hirveän tärkeää, siihen vaikuttaa paljon se ryhmä, missä me ollaan ja miten se ryhmän dynamiikka ja kulttuuri rakentuu. Se voi olla tukevaa tai sitten se voi olla myös, niin kuin, vaikka valmentaja tekisi mitä, mutta jos se ryhmän voima on hirveän vahva, niin se voi olla myös este tämmöiselle onnistuneelle painon optimoinnille. Ja sitten yksi tämmöinen iso kokonaisuus on psykologinen joustavuus, josta meillä on niin kuin hyvin tutkimusnäyttöä, ja sen merkitys niin kuin urheilijan hyvinvoinnille ja suorituskyvylle on vahvaa, ja siitä muutaman noston otan. Mulla on itsellä, niin kun mä olen psyykkinen valmentaja ja teen hyvin paljon valmentajien kanssa töitä ja pyrin aina tuomaan niin kun esimerkkejä niin, että mitä valmentaja voi tehdä urheilijan kanssa, koska mun mielestä valmentaja on urheilijan paras psyykkinen valmentaja, ja totta kai sitten tarvittaessa ammattilaiset on mukana tiimeissä ja auttamassa, mutta mikään ei korvaa valmentajan ja urheilijan välistä vuorovaikutussuhdetta, ja mitä paremmin valmentaja ymmärtää näitä asioita, niin sen niin kun turvallisimmilla vesillä ollaan. No se, että millä tavalla näistä asioista sitten puhutaan, niin ihmisen mieli ei ole kuin tietokone, että se on monimutkainen ja siellä on tämmöisen niin kuin konkreettisen ajattelun, mitattavissa olevien asioiden lisäksi niin kuin tämmöinen luova, intuitiivinen, inhimillinen
empaattinen, emotionaalinen puoli, joka myös on tärkeää ottaa huomioon. Ja mieli ei toimi niin, että kun jotain informaatiota tulee tai jonkun käskyn antaa, että se aina toimii niin. Se voi myös kääntyä vastaan tämmöistä hyvin niin kuin autoritääristä tai informatiivista niin kuin ohjetta. Niin että ei vaan pysty niin kuin, jotenkin käsittelemään sitä ja omaan tilanteeseen niin kuin, tekemään tavallaan, viemään sitä käytäntöön. Ja sen takia niin kuin tämmöinen asioiden, ajatusten, tuntemusten niin kuin prosessointi on hirveän tärkeää ja siellä tämmöinen hyväksynnän, että mä huomaan, että tämä on vaikea asia ja mulla herää vaikeita tunteita, niin sen sanottaminen jo ääneen on niin kuin tosi iso asia, että tämä ei ole helppoa, tämä on vaikeaa, mutta mä haluan silti työskennellä tämän kanssa, niin se on hirveän tärkeää. Ja sitten se avoimuus, että ei yritä piilotella, että tämä on vaikeaa tai ei yritä piilotella sitä, että mulla on tämmöisiä heikkouksia, vaan puhutaan niistä ja tavallaan mennään kohti sitä, mikä tuntuu haastavalta. Ja sitten ymmärretään aina, että nämä ei ole mustavalkoisia, että tämä on hirveän dynaaminen, systeeminen kenttä, ihmisen mieli, valmennusprosessi, että meidän pitää niinku tutkia, että mistä kautta me lähdetään tätä ehkä haastetta niinku, tukemaan. Urheilijan itsetunto on se perusta, mihin niin kuin rakennetaan sitä hyvää, vahvaa mieltä, jolla on vahva resilienssikyky esimerkiksi sitten kohdata haasteita, kohdata sitä, että vaikka paino ei laskekaan, vaikka ollaan prosessissa ja miten sitä lähdetään käsittelemään. Jos itsetunto on vahva, niin silloin urheilija pystyy helpommin käsittelemään vaikeita asioita, pääsee niin kuin haasteista yli. Jos itsetunto on kovin heikko ja kokee, että en oikein arvosta itseäni ja on vaikea niin kuin, jotenkin, että tulee aina verrattua muihin ja se perusta on vähän heikompi ehkä, niin silloin se painon optimointikaan ei ole lähtökohtaisesti hyvä asia. Ja itsetunto kehittyy hyvin varhain, jo varhaisessa vuorovaikutuksessa. Ympäristö vaikuttaa siihen paljon, vanhemmat, ihmissuhteet, mutta myös elämänkokemukset. Ja urheilijan itsetuntoa voi myös niin kuin vahvistaa ja esimerkiksi urheilijan ajatukset ja uskomukset omasta itsestään on semmoisia, joiden kanssa me voidaan koko ajan tehdä töitä. Sen takia on hirveän tärkeää, että valmentaja vahvistaa sitä, että hei, sulla on hyvä asenne tai että mä näen sun motivaation, sä haluat tehdä töitä tämän asian kanssa. Vaikka sun suoritus ei tänään riittänyt, niin mä näin, että sä yritit täysiä tai mä arvostan sitä, että sä oot sitoutunut tähän prosessiin. On myös tärkeää, että urheilija näkee ihmisen siellä urheilijan takana ja osoittaa sitä välittämistä. Ei koskaan jätä yksin silloin, kun on vaikeaa, vaan menee kohti ja kysyy, että hei, miten sul menee, miten sä jaksat. Jos urheilija sanoo, että no, ei kuulu sulle, niin menee uudestaan seuraavan päivän ja kysyy uudestaan. Et osoittaa sen, että mä välitän ja mä haluan yhdessä selvitellä, että mikä tässä on haastavaa. Sitten on tärkeää, että valmentaja tukee urheilijan voimavaroja kokonaisvaltaisesti ja esimerkiksi tätä urheilijan viikkorytmiä tai päivärytmiä tai mitä siellä onkaan niin kuin urheilijan elämässä muuta kuin ne reedit, niin sitä tutkitaan yhdessä ja mietitään niiden voimavarojen kautta. Et väsynyt urheilija, ylikuormittunut urheilija kokee helpommin negatiivisia tunteita, kokee helpommin sitä itsetunnon alentumista ja silloin on tosi vaikea lähteä käsittelemään esimerkiksi painon optimointiin liittyviä haasteita, eikä silloin ole sen aikakaan. Ja sitten näiden uskomuksien tutkiminen, että onko niin, että minä olen surkea ja kaikki muut on parempia, ja onko niin, että hiihdossa pitää olla tämän kokoinen, vai löydettäisikö me vähän moninaisempia ajatusmalleja ja mikä olisi se, mikä tukisi mun suoriutumista urheilussa. Valmentajan on myös tärkeää koko ajan reflektoida niitä omia fiiliksiä, että mitäs sitten kun se urheilijan paino ei tipukaan, vaikka on kaikki taustatekijät kunnossa ja on aikaa ja kysytään kuulumisia ja saa tukea ja urheilija vaan junnaa ja ei lähde, että mitä se valmentajassa herättää.
ja sitten, että mitä se urheilijassa herättää. Eli koko ajan se reflektio, että missä me mennään, mitä tässä tapahtuu rationaalisella tasolla, mitä tässä tapahtuu tunnetasolla. Ja tämän niin kuin jäsentäminen kollegan kanssa, mentorin kanssa, työnohjaajan kanssa, urheilupsykologian asiantuntijan kanssa on hirvittävän tärkeää ja voi avata niitä väyliä sinne urheilijan mielen sisään niin sanotusti. No kehonkuva on vähän samanlainen tämmöinen jana, että se voi olla aika negatiivinen, että tuntuu, että ei, että mun keho ei ole sopiva tähän ja että mä oon ihan liian raskas luustoinen tähän lajiin tai semmoisia niin kuin hyvin kriittisiä ja vaativia ajatuksia. Tai sitten se voi olla hyvin semmoinen, että okei, no että tää on ihan jees ja kyllä nyt tällä kropalla pärjää ja ei tästä mitään ja annetaan mennä vaan ja itse asiassa mä oon tosi ylpeä mun kehosta ja se on niin kuin mun tärkein työväline. Ja tätäkin on tärkeää tutkia ennen kuin lähdetään sitä mahdollista paino-optimointia tekemään, että todennäköisyys onnistua totta kai on silloin, kun siellä on se vahva perusta ja se positiivinen kehonkuva. Ja jos näin ei ole, niin sit sillekin voidaan tehdä asioita ja vaikka se olisi hyvä, niin sitä tarvii koko ajan vahvistaa. Että ei ole mustavalkoista, että kehonkuva on positiivinen tai negatiivinen, vaan se on semmoista aaltoliikettä. Ja voi olla vaikka, että nuorten maajoukkueessa on positiivinen kehonkuva, mutta sitten kun mennään A-maajoukkueeseen, niin se onkin paljon niin kuin epävarmempi se kehonkuva ja silloin pitää erityisesti työskennellä näiden asioiden kanssa. Eli yksilöllisesti taas se niin kuin positiivinen palaute suorittamisesta ja sitten positiivinen palaute asenteesta ja sitten se, että jos urheilija niin kuin itse haluaa ja on motivoitunut siihen painon optimointiin, niin sitten se, että millä tavalla me sitä tehdään, että se ei ole semmoinen holtiton keskustelun aihe vähän, että aina kun urheilija ärsyttää, niin sitten kysytään, että no meneekö senkaan huonosti, vaan se on vähän niin kuin sovittu, että milloin siitä keskustellaan, miten siitä keskustellaan ja siihen luodaan semmoinen turvallinen fiilis, kun näistä asioista puhutaan. Sitten myös tämä porukka ympärillä vaikuttaa, eli valmentajan vastuulla on luoda semmoista kulttuuria, jossa niin kuin on avoin keskustella erilaisista asioista, semmoinen kunnioittava sävy, ei kommentoida siitä, miten muut ihmiset syö tai joku on laihtunut tai paino noussut, vaan ymmärretään, että siellä voi olla aika monimutkaisia asioita taustalla ja yksityisasiat keskustellaan sitten valmentajan kanssa tai sitten sen läheisemmän ystävän kanssa, mutta valmentajalla on vastuu luoda semmoista kulttuuria, jossa on niin kuin terveellinen tapa kunnioittaa muita urheilijoita ja sitten tavallaan vaalia niitä rajoja. Tähän vielä ehkä tähän psykologiseen turvallisuuteen myös liittyy tämmöinen niin kuin selkeät toimintamallit, että ne luo turvaa sinne porukkaan. Psykologinen turvallisuus on aina kokemus siinä ryhmässä olemisesta ja onko minulla siinä niin kuin hyvä olla, voiko mä olla inhimillinen, voiko mä tuoda ne mun haavoittuvat puolet esiin, voiko mä sanoa, että mua ahdistaa mun keho tai mua ahdistaa joku kilpailutappio tai mikä se onkaan ja miten sit muut siihen suhtautuu ja miten sitä asiaa niin kuin, käsitellään, niin siellä yhteisillä arvoilla ja toimintaperiaatteilla voidaan muokata sitä ympäristöä niin, että se tukee urheilijan niin kuin, psyykettä ja myös siellä on ne rakenteet kunnossa, jolloin urheilijan on niin kuin helpompi olla sitä, mitä hän on, olla aito ja olla totta ja olla myös haavoittuvainen ja tehdä virheitä. Ja tätä niin kuin syventymistä, tätä yhteyden syventymistä pitää rakentaa joka viikko niin kuin koko ajan, että opettaa sitä, että ne virheet kuuluu sinne ja niistä voidaan oppia ja urheilijaa arvostetaan erityisesti silloin, kun se tuo niitä vaikeita asioita esille ja sitten muistetaan antaa palautetta niin kuin riittävän usein niistä asioista, mitkä toimii, eikä vaan siitä, että mikä ei toimi ja mitä pitää vielä tehdä. Et jokaisen ihmisen mieli tarvitsee sitä vahvistusta ja osoitusta siitä, että minä olen riittävä ja minun suorituskykyäni koko ajan kehitetään. Mutta se, että jos mä epäonnistun kilpailusuorituksessa tai painon optimoinnissa, niin se ei tee musta yhtään
huonompaa ihmistä. Myös ne joukkuecoverit on aika tärkeitä siinä rinnalla, että miten ne vahvistaa sua ja miten ne huomioi sua myös niiden vaikeuksien äärellä, ja siihen kannattaa kiinnittää huomiota ja sitä kannattaa aktiivisesti valmentajankin vahvistaa. Eli ajatukset, tunteet ja keholliset tuntemukset, ne on tärkeä voimavara urheilussa, kun me rakennetaan niihin semmoista suhdetta, joka on joustava ja hyväksyvä ja sitä kautta meidän hyvinvointia tukeva. Näillä sanoillani mennään paneelikeskusteluun. Kiitos.